engkau telah vilku, unaina walau pilku, tu tetap bertemu terivene, odata mina menen. Isin tunkevat takset samet, valhettavat ovat kalkeat sanat, paksu lompakko. Helppoa lempiopilta, kirjaja, alla silmien himmelsyys ryytää. Paljon vikata taloja niitä, käsiä mua lauturin viita. En osaa elämää suutan kiitä, se jakaan en pitä. Kodosta lauta, uju terolauta. Tuhannen kapakan kautta.